Kato. Alkoi kello 21. Ei vähän puolesta. Tasan 100 vuotta sitten pidettiin kokous. Teollisuusjohtajat istuivat alas ja tekivät suunnitelman. Kirjoitettiin uusi evankeliumi ja palkattiin iso joukko Markan Jeesuksia levittämään sitä. Tämän seurauksena 20 vuodessa ihmisen suhde tavaraan, kulutukseen ja työntekoon muutettiin peruuttamattomasti. Markkinat loivat talousjärjestelmän, jossa menestyminen nojasi ahneuteen, julmuuteen, piittaamattomuuteen ja vallanhimoon. Sillä tiellä ollaan edelleen. Maailmanlopun sirkus pyörii. Veljet, meillä on ongelma. Tehtaat tuottavat kiihtyvällä vauhdilla kaikenlaista, mutta eihän nämä ihmiset osta niitä. Me luulimme, että tarvitsemme heitä ainoastaan pitämään linjat käynnissä, tekemään likaisen työn. Se ei riitä. Me tarvitsemme heitä muuhunkin. Heistä on tehtävä kuluttajia. Meidän on nostettava heidän palkkojaan sen verran, että heillä on varaa ostaa itse tekemiä tuotteita. Tätä menoa tavarat kasaantuvat varastoihin ja tehtaisiin. Mutta suurin osa heistä on jo tyydyttänyt perustarpeensa. Että heillä on riittävästi ruokaa. Ja he ovat tyytyväisiä juomaan, jota heillä on. Heillä on myös vaatteita. He ovat tyytyväisiä elämäänsä. Heillä on paikka, missä asua. He pitävät kiinni vapaa-ajasta. Eivätkä he halua lisää rahaa, jos se tarkoittaa työnteon lisäämistä. Taloustieteilijät puhuvat alenevasta rajahyödystä. Että he tuntevat omasta mielestään olevan riittävän varakkaita. Ja tyytyväisiä kurjaan elämäänsä. On valhetta luulla, että ihminen olisi luonnostaan ahne. Ihminen on luonnostaan laiska. Se on sietämätöntä. Meidän on kerrottava kyllä heille, mitä he tarvitsevat. Meidän on opetettava heidät ostamaan ja kuluttamaan tavaroita. On luotava maailma, jossa arvostusta ei enää tuo taito valmistaa tavaroita itse. Vaan yksinkertaisesti kyky ostaa niitä. On kitkettävä pois tuo ikiaikainen itse tekemisen arvostus. Hiiteen suutarit, sepät ja räätälit. Meidän on saatava heidät kilpailemaan keskenään. Kyräilemään. Kadehtimaan.
How is your day, Mr. Jones? Mutta on tärkeää saada se tuntumaan siltä, kuin he itse tekisivät valinnat. Heidän pitää uskoa hallitsevansa omaa elämäänsä. Taloudellisen vaurauden aikaansaamiseksi meidän tulee luoda järjestelmällinen tyytymättömyyden kulttuuri. Meidän tulee tehdä ihminen tyytymättömäksi kaikkeen siihen, mitä hänellä on. Jokaiseen tavaraan, jonka hän omistaa. Talo, missä hän asuu. Autoon, jolla hän ajaa. Sänkyy, missä hän nukkuu. Ja ruokaa, mitä hän syö. Vaatteisiin, joita hän käyttää. Elämään, jota hän elää. Saattepa nähdä, että sen jälkeen on helppoa myydä hänelle aivan mitä vaan. Saippua koteloita. Hattutelineitä. Käsilaukkuja. Kenkiä. Kukuja. Loputtomasti tavaraa, jonka hän uskoo kuuluvan hyvään elämään. Me myymme hänelle onnellisen elämän tavara kerrallaan. Uudestaan. Ja uudestaan. Ja uudestaan. Ja sekään ei vielä riitä. Meidän on saatava heidät tyytymättömiksi kaikkeen siihen, mitä he kuvittelevat olevansa. On meidän tehtävä todistaa heille, että he ovat liian isoja, Tai liian pieniä. Liian laihoja. Liian lihavia. Tai että heidän hiukset ovat vääränväriset. Tai liian lyhyet. Tai pitkät. että he haisevat pahalle ilman meidän apua. Meidän on todistettava heille uudestaan ja uudestaan, että he ovat riittämättömiä. Vanhanaikaisia. Ulkopuolisia. Rumia. Köyhiä. Tyhmiä. Ja että ostamalla sen elämän, minkä me heille myymme, heistä tulee onnellisia. Ja rikkaita. Kauniita ja rohkeita. Me laitamme heidät juoksemaan. He hikoilevat ja nauttivat saadessaan jauhaa meille rahaa. Työläiset. Totutamme heidät rahaa. Ja annamme heidän haaveilla helposta elämästä. Saattepa nähdä, että sen jälkeen he taluttavat itse itsensä tehdassaleihin. Ja tulevat raatamaan itsensä hengiltä. Do you know what's going on, Mr. Jones? Sirkushuveja, sokerileivoksia ja velkaa, se on siinä koko juttu. Loistavaa. Me olemme apostoleita. Opetuslapsia ja mestareita. Me teemme rahasta Jumalan ja levitämme kulutuksen evankeliumin maailman jokaiseen kolkkaan. Halleluja! Rakennamme koneen! Me rakennamme koneen ihmisten sisään. Me rakennamme noista ihmistä koneen, joka käynnistää itse itsensä ja käy ilman käyttäjää. Kone käyntiin jää, enkä pääse pois. Kuka pysäyttää tämän koneen pois? Kone yksin voi vaikuttaa, koneen kulkuun aika ajoin se parahtaa oikeuskulkuun. Kone käyntiin jää, enkä pääse pois. Joku ostaa vaan, koska toinen myy. Periaatteitaan kone käynnistyy. Se aamusta iltaan tauonsa jauhaa. Ei pakon päästä, ei anna rauhaa. Eikä kummankaan ole siihen syy. Tämä kone vielä meidän uusiksi matkaa. Tämä kone aina käy eikä koskaan makaa. Tämä kone meidät jalostaa ja pakkaa. Omasen ruokaa sen ja aikuisen kokakkaa.
vuonna maailmassa on ostettu erilaisia tietokonepelejä 165 miljardilla eurolla. Puhtaan juomaveden kaikille maailman ihmisille olisi saanut 10 miljardilla. Hallelujaa ja tättärää! Terve. Saanko mä istua tähän hetkeksi? Olkaa hyvä vaan. Te näytätte väsyneeltä. Onko kaikki hyvin? Ei oo. Mikään ei oo hyvin. Huomasin sen. Pitäis mennä kotiin. Ei paljon huvita. Ei vielä tänään. Kaipaan nyt, kun olen kaikkea saanut. Kuka minä olisin nyt, kun olen elämäni myynyt pois? Mitä sitä tekisi mies, jonka maat ovat väsyneet liiasta työstä? Mitä se juo se mies, joka murheensa jokiin vuori? Vedet paisuttuu, kato vuosia pelkkiä tuo. Vedet paisuttuu, kato vuosia pelkkiä tuo. Tämä maailma on sairas. Koska me elämme ja hengitämme siinä, olemme sairastuneet itsekin. Olet vaan väsynyt. Maailma on kaunis ja kummallinen paikka. Jostain syystä se ei vaan riitä meille. Olemme päästäneet myrkkykäärmeet irti. Ja kun myrkyllinen käärme on purrut sinua, olet myrkyllinen itsekin. Mulla on yritys. Ohjelmointiyritys. Me tehdään pelejä. Tietokonepelejä. Mä nappasin yhdestä ikivanhasta Speden telkkariohjelmasta tällaisen vittumaisen linnun näköisen tyypin. Tehtiin sitä sitten kännykkäpeli. Ne hyppii ja pomppii. Tekee kaikenlaisia ihmetemppuja. Hyvällä tuurilla ja isolla rahalla. Siitä tuli maailmanlaajuinen hitti. Nyt niitä vitun lintuja on joka puolella. Ja tehtaat ympäri maailmaa. Kiinassa ja Indonesiassa. Ne suoltaa oheistuotteita kaikkialle. Sateenvarjoja. Kännykkäkoteloita. Karamellia. Varvastossuja. Ja kaiken ton rojun matka kaupan hyllyltä kaatopaikalle on lyhyempi kuin aamupaskan matka perseestä pönttöön. Mut raha, sitä tulee ovista ja ikkunoista. Mitä me ollaan tehty tälle maailmalle? Yhteiskunta kouluttaa parhaat ja luovimmat voimansa suunnittelemaan pelejä kännyköihin. Vihaisia lintuja, palkkatappajia, räjähteleviä sammakoita ja maailman vallottajia. Mua hävettää olla mukana tässä. Ja silti minuun katsotaan ylöspäin. Haastatellaan aamutelkkari. Pääministeri haluaa olla Facebook-kamu. Minusta tehdään vuoron perään jonkin sorti esimerkkiä ja Suomen pelastajaa. Suomi tarvitsee kasvuyrityksiä, työpaikkoja ja työtä. Ilman työtä ihmisiltä loppuvat rahat. Ja kun rahat loppuvat, niin silloin on kuule piru merrassa. Ne lakkaavat kuluttamasta. Ihmiset oppivat elämään vähemmällä. Ihmiset oppivat kävelemään, pysymään pystyssä. Ihmiset oppivat tuntemaan toisensa. Ja kun ihmiset oppii taas työnteon ylevän taidon, niin ne voi oppia takaisin joutilaisuuteen. Alkavat etsiä saunan takaa merkkejä poluista ja kadonneita polkuja ja taivaalta merkkejä jostain lähestyvästä sateesta. Löytävät taas kadonneita polkuja joen varresta ja joutomailta.
Markkinavoimat paljastuvat vapiseviksi kuolemaa pelkääviksi vanhoiksi äijiksi tai nenäkkäiksi nuoriksi miehiksi, jotka vasta harjoittelevat ihmisenä olemista. Huijaus paljastuu! Don Kihotet ratsastavat tuulimyllyjen läpi vapauteen. No Mä olin vuosikurssini priimus ja tein töitä aivan helvetisti. Kaikki energia, luovuus ja nuoruuden into. Se on mennyt saman firman kanssa. 12 vuotta helvettiin. Ja mitä me saatiin aikaiseksi? Yksi tollanen vitun typerä videopeli. Siinäkö se nyt oli? Mun elämäntyö. Mä näen jo muistokirjoituksen. Elämäntyönään hän teki paljon rahaa pelibisneksessä. Mä en enää tunne itteeni. Kuka minä olen? Joskus nuorena mulla oli unelmia, että mä tekisin jotain tärkeää, jotain missä jäisi oikein jälki. Että tulis myrsky, joka putsaa sitä seisovan ilman mun ympäri. Tulis pieni tuuli, joka pyyhkis pilvet taivalta. Et olis edes joku ihminen, joka kutsuis mua mun oikealla nimellä. Jätkällä on paha morkki. Vittu paatosta ja pahaa mieltä. Oon vetänyt liikaa kokaiinia Ferrarin ratissa. Liian myöhäistä enää itkeä. Ei koskaan ole liian myöhäistä itkeä. Antakaa sille aasi. Siitähän tulee hyvä Jeesus. Halo. Minä täällä. Halo. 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 Minun on kuuma polttava ikävä rannikon raikasta puuta. Minun on jano kun maailma murheiden virrassa juo. Vedet haisut nuo. Kato vuosia pelkkiä tuo. Vedet haisut nuo. Kato vuosia pelkkiä tuo. Maailmanlopun lasten alkutilanne. Rahaa 0 euroa, velkaa 2000 euroa. Maailman velan määrä on moninkertainen olemassa olevan rahan määrään verrattuna. Velka ei ole oikeaa todellista rahaa. Siihen perustuu meidän sivilisaatio. Ei siinä ole mitään turvallista. Se on hieno yö tulossa, sanoisin. Joo, ja rahat on loppu. Niin on. Eipä tässä hätää. Aina voi jotain tapahtua. Ei ole jano eikä nälkä, eikä yksinäisyyskään vaivaa. Mikäs tässä? Hyvää iltaa. No iltaa. Se on kaunis yö tulossa. Ei, mutta kuuta ei vaan näy. Ei, mutta minä kuulin, että teillä olisi täällä sirkuksessa sellainen myytävänä. Siis kuu. Haluaisitte ostaa kuu? Niin, kuun. Mutta minä kyllä maksaisin hyvin. 1000 euroa. Siis tonni! No sehän sopii. Istukas tuonne taakse odottamaan, niin kyllä se sieltä nousee. No sehän on hienoa. Meillähän tuli kaupat. Minä tulen sitten kyllä katsomaan sitä kuuta ja jos se näyttää hyvältä, niin minä maksan loput. Tässä on käteismaksu 500 euroa. Rahaa 500 euroa, velkaa 2000 euroa. Näin se käy. Nyt on 500. Voinkin muuten maksaa velkaa, niin hei. Stop, tykkänä. Siinähän sinä olet.
Tässä oli se 500. Rahaa 500 euroa, velkaa 1500 euroa. Ja anteeksi, se kesti näin kauan. Ei haittaa mitään. Olen itsekin velkaa. Saan sen pian maksettua eikä se enää vaivaa minua. Tervehdys. Maksaisin sen velan. Eikö se ollut 500? Rahaa 500 euroa, velkaa 1000 euroa. Kiitos ja anteeksi, että kesti. Se tuli todella tarpeeseen. Kiitos. Tämäpä miellyttävä yllätys. Ja jos tulikin muuten mieleeni, tässä se 500. Rahaa 500 euroa, velkaa 500 euroa. Ja sovitaanko sitten niin, että ei kerrota vaimolle mitään? Ai kiitos. Juu, sovitaan vaan. Sattuuhan sitä kaikille. Kummallinen yö. Ja voikin maksaa velkani pois. Eikö se ollut 500? Rahaa 500 euroa, velkaa 0 euroa. Joo, ei täällä nyt niin kiire olisi ollut. Aha. Hei, kuukauppias! Mitä taas? Ei näy minkäänlaista puuta! Pitää olla Sinä olet huijannut minua! Se on kärsivällinen. No minulla kuule, kun on muutakin tekemistä kuin olla kärsivällinen. Ei minulle kelpaa noin hidas kuu. Kaupat on peruttu, rahat takaisin 500 euroa. Rahaa 0 euroa, velkaa 0 euroa. Olipas siinä aika kärsimätön kaveri. Hulluhan se oli. Hullun miehen rahoilla päästiin veloistamme. Hieno yö tulossa, sanoisin. Rahat ne vaan on edelleen loppu. Haitanneeko tuo? Eipä tässä hätää. Aina jotain tapahtuu. Niin, ja ei ole edelleenkään nälkä eikä jano. Ja yksinäisyyskään ei vaivaa. Mikäs tässä? En mä enää osaa näin hommiin, pojat. Hankkikaa joku helvetti kirjanpitäjä, nyt tekee mielinen kamppaviljelijä työpomea! If I had $1 bill, yes, I believe I surely will go to town and drink my fill early in the morning. Little darling, she's a red-haired thing. Man, she makes my legs to sing. Gonna buy her diamond ring early in the morning. My mother was a golden girl. I slit her throat just to get her pearls. Cast myself into the world before a bunch of swine. It's a long way down the Harlan Road, busted back at the heavy load. Won't get through to save my soul early in the morning. I've always been a gambling man. I rolled them both with either hand. 7 is the promised land early in the morning. Whiskey be my dying bed, tell me where to lay my head. That would be all she said early in the morning. If I had $1 bill, yes, I believe I surely will go to town and drink my fill early in the morning. Olohuone on koko perheen yhteistä tilaa. Valitse siis sohva tarkasti ja hyödynnä myös vaikeasti sisustettavat nurkat. Vieraiden kanssa on mukava istua hieman väljemmin. Pehmeät nojatuolit lisäävät mukavasti istuintilaa. Sisäkkäin menevät sohvapöydät
voi asetella ympäri huonetta niin, että kaikki yllättävät herkkuihin kurkottelematta. Valitse valaisin pöydälle siten, että valo leviää laajalle alueelle. Lukunurkkauksen sohvaan tai divaanin on ihanaa vetäytyä. Ylöspäin valaiseva valo luo tunnelmaa koko tilaan. Kokonaisuudesta tulee levoton, jos tuolit, pöydät, tasot ja lattia ovat eri puulajia. Pitäydy siis parissa lajissa. Ota lähtökohdaksi esimerkiksi lattia. Voit jatkaa tapetin tai seinämaalin väriä muuallakin. Yhteinen sävy seinissä ja verhoissa antaa kalusteille tyylikkään taustan. Voit ommella samasta kankaasta esimerkiksi laskosverhot ruokailutilaan tai pehmentävät pitkät verhot TV:n taakse. Kokonaisuudesta on siis jälleen tullut meille ongelma. Uusissa taloissa on usein 2 kerroksen korkuinen olohuone. Suuriin ikkunoihin tarvitaan niin aurinko- kuin näkösuojaa. Sellaista tarjoaa screen-kaihdin, joka päästää valon läpi, mutta pitää kuumuuden loitolla. Tälläkin hetkellä äärimmäisessä köyhyydessä elää 1,3 miljardia ihmistä. Turpa kiinni, totuuden torvi! Köyhiä ovat maailmanlapset olleet aina. Köyhiä, mutta eläviä kuitenkin. No tehkää nyt tietä ja kunnia, kun ensimmäinen ja viimeinen lautturi saapuu. Ritareita pyhiinvaelta ja merirosvoja elokuun yössä. No kuoleman edessä ne kapteenitkin kalpenee. No hattu pois päästä jumalien edessä! Asentoon! Mielipuolia, kuukauppiaita, Uraojan lauttureita. Oi Jeesus, mikä ilta. Mihin te olette oikein menossa, maailmanlopun lapsi? Tuonelan jokea alas kaikki tyyn. Hetken kestää vain taistelu mätänemistä vastaan. Hetken vielä henki pihisee ja sitten se on ohi. Kuolema vie aina koko potin. Siinä on sitten sinun maailmanloppuri. Lyhyt, musta ja pimeä. No eläkää nyt, kun kerran täällä vielä olette. Syyttöminä syntyneet vasten tahtoanne tänne heitetyt. Meille kaikille. Meille on varattu 2 jääkylmää ikuisuutta. Toinen niistä on jo lusittu. Miten niin? En taju. Että sinä et tajua. Tietihän sinä vähän. Minkälaista se oli sinunkin elämä ennen syntymääsi? Minkälainen ikuisuus? Tuntuiko se joltain? No ei tietenkään tuntunut, kun ei ollut mitään. Kuinka typeriä me olemme. Tuhlaamme näitä täysikuun öitä, aivan niin kuin näitä riittäisi meille loputtomasti. Vain hetken kestää elämää, sekin synkkä ja ikävää. Se toinen ikuisuus, se lopullinen ikuisuus. Se vaanii selän takana koko ajan. Ja näiden 2 ikuisuuden välissä on sitten tämä. Lyhyt, järjetön ja kirkas välähdys. Kun tämä hullu vimmainen voima ryömyi esille. Kun pimeys hetkeksi antaa periksi. Ja elämä vyöryy päälle täynnä raivokasta riemua olemassaolosta mittakaavana metriä vuosi. Koko ajan tuskaisen tietoisena lopun läheisyydestä. Ja kuitenkin
täällä pyörivien myllynkivien välissä joskus humoavaa kauneutta, pakahduttavaa hiljaisuutta, kuun valoa, tähtiöitä. Jotain sellaista, mikä saa sinut ikävöimään ja kaipaamaan. Jotain sellaista, mitä sinä et voi koskaan saavuttaa. Jotain sellaista, mikä on olemassa vain sen takia, että sen voi menettää. Ja tämä rakkauden ihmeellinen voima, josta et haluaisi päästää irti. Ja juuri kun olet saanut vähän raivattua tilaa tähän pusikkoon, juuri sen verran, että hengitys tasaantuu, pahin hämmennys on ohi, niin silloin kuolema paljastaa irvistävät kasvonsa ja kaikki on ohi. Mitään et vie täältä mukana. Et mitään. Et rahojasi, et rakkautta, et kauneuttasi. Matkasi on ohi. Sinä olet mätää lihaa. Kaput. Finito! Voi jumalauta. Ja perkele tässä näin pääsi käymään. Muistakaa, kinnulikat! Ei kuolema korjaa koskaan elämän virheitä. Ei kuolema anna anteeksi mitään! Ei saatana, voi vittu. Miten se nyt näin meni? Minä olen kuitenkin vanhaa sivistynyttä sukua. Keisareiden, kuninkaiden ja narrien veri virtaa minunkin maksani läpi. Nyt pitäisi sen perkele paremmin viinaa kestää. No eikö tuo nyt ole aika turhanpäiväistä? Miksi me kuolemaa pelkäisimme? Sehän on ihmisen osa. Odotahan sinä vain, nuori mies. Kun kuolema ensimmäinen kerran koskettaa sinua. Sinä huomaat, kun elämä kavahtaa sitä. Kammoa ja pelkää. Ja se pelko, se pitää sinua hereillä. Hiljaisina öinä tähti taivaan alla. Ja tuo pelko, se saa sinut tajuamaan, että sinä olet katoamassa. No siinä sitten pyörittelet silmiesi ja selität, että kuolema on ihmisen osa. No, kuolemahan voi olla ihmisen osa, kunhan se on muiden, ei minun! Minä olen romanttinen mies! Minä uskon, että elämä kantaa ja että paremmat päivät koittavat huomenna! Ja vitut ne koittaa. Ainoa paikka, mihin elämä sinut kantaa, niin on hauta! Eikä mitään huomista ole. On vain tämä tuskainen loputon nykyhetki. Ja saatana, sitten mennään! Hyvästi tähti taivas. Hyvästi maailma. Hyvästi muistot. Saatana perkele!
Näinä päivinä laitteiden sisään rakennetaan kaikenlaisia mittareita ja ajastimia. Perkele sahaa käyttöön eikä sopivan lyhyeksi. Jumalauta. Samaa tekniikkaa käytetään rakkaudessa. Tällä hetkellä rakkaus kestää vain tietyn määrän suudelmia. Kuinka monta? Noin 7000. Mitäs sitten tapahtuu? Ei mitään. Se ei vaan huvita enää. Maku on mennyt, vähän niin kuin purukumista. Ovelaa. Rakkaus on kuitenkin kaikista maailman bisneksistä se ykkönen. Ylivoimainen ykkönen. Ei markkinoilla yksinkertaisesti ole varaa jättää sitä ihmisten omien tunteiden varaan. Rakkaus voidaan myydä aina uudelleen ja uudelleen. Se on helppo murskata ja myydä pieninä lihanpaloina takaisin loputtomille markkinoille. Se ajaa ihmisiä kuilun reunalle ja takaisin. Rakkaus on kylmä koira helvetistä, joka ulvoo lämpöä ja läheisyyttä. Se tekee epätoivon mustia tekoja ihmismielen syövereihin. Se kulkee hyljättynä likaisia sivukuja ja tarrautuu siellä yksinäisten ihmisten takinliepeisin odottamaan seuraavaa uhria. Se on yhtä aikaa syytön ja syyllinen, uhri ja rikollinen. Se viskaa meidät, imee meidät tyhjäksi ja viskaa takaisin maantielle kerjäämään lisää. Raha ja rakkaus, mikä loistava liitto. Kaiken se kestää ja kaiken se ottaa. Rahalla ei kuulemma saa rakkautta. Myyntimiesten puhetta parhaimmillaan, koska he kyllä tietävät, että rakkaudella saa rahaa ja ihan tolkuttomasti. Antaa runoilijoiden runoilla, myyntimiesten puhua ja laulajien laulaa. Aivan niin. Rakkaus kestää ensin kaiken. Ja seuraavassa hetkessä hajoaa tuhansiksi pieniksi sirpaleiksi yhdestä varomattomasta katseesta. Se syntyy ja särkyy samoista asioista. Vaikka et avaisi enää oveasi, etkä vastaisi puhelimeen, kaipaisit minua päivin ja öin ja kuiskailet nimeäni. Se pakottaa sinut unohtamaan sen, jota tahtoisit rakastaa. Ja muistamaan sen kaiken, minkä tahtoisit unohtaa. Et uskalla käydä nukkumaan, vapise, etkä unta saa. Nouset ylös ja tuijotat ikkunaan, kun et voi tehdä muutakaan. Minun nimeni on tatuoitu aivojesi pois. Minä joku raudalla poltettu sydämesi lihaan. Rakkaus on vuoron perään naurua ja nyyhkintää. Se kulkee käärmeet selässä nahvien hedelmää. Se on myrkkyä ja mystiikkaa. Se on tuntematon maa, johon tieteellä ei ole aavistustakaan. Se on pitkä lista rikotuista lupauksista. Se on valmis vaihtamaan taivaan yhteen suudella. Olet hulluna yön tummaan samettiin. Nyt kieli taipuu kummiin puheisiin. Vannon nyt ja huuda taivaisiin! Olet ikuisesti minun, jos tahdon niin. Olen antanut yön puhua hiljaista puhettaan. Viileän veden virrata ja lintusten laulaa. Olen lentänyt kellojen sisään ja imenyt mekkojen hunajaa. Olen uinut syliin lämpimään, jossa tähtönen kimaltaa. Ja kun aika heittää ilmaan kylmiä numeroita, olen sisällä sielusi huoneessa, lähempänä kuin luuletkaan. Minun nimeni on tatuoitu aivojesi poimuihin. Minun nimeni on kuin raudalla poltettu sydämesi lihaan.
juttua se sinulle kuuluu, kuka minä olen? Minä olen mies ja sinä olet ilmeisesti nainen. Senkö sinä halusit tietää? Merkitseekö se sinulle jotain? Haluaisitko sinä kenties nussia lisää lapsia tähän kurjaan maailmaan? Nainen menee piloille, kun sitä tulee äiti. Aha. Ai niin. No ilmeisestikään taida pitää naisista. Kyllä se naisista pitää. Se ei pidä äideistä. Äideistä? Omituista. Sillä on koskaan ollut äiti. Teni ei oo äitiä, kun se joku löytölapsi vai? Vähän tommonen pahvilaatikkoon jätetty. Tommonen Kymijoen Mooses. Pahvilaatikkoon? Oi paska. Ei kaikki äidit halua olla äiti. No ei kai. Sinä selvästi haluat. No onko siinä jotain pahaa? Äidin rakkaus. Äidin rakkaus on rakkauden pahinta ja itsekkäitä laatua. Se on naisen ympärille kierrottu pommivyö, joka on valmis räjähtämään heti, kun jotain menee pieleen. Ikuiseen kadotukseen on tuomittu se, joka jää sitä ilman, tai saa sitä liikaa. Kirottu on se, joka uskaltaa sitä vastustaa, eikä suostu ottamaan vastaan. Lopetan nyt! Joo. Maailmassa on sinun lisäksi 7,2 miljardia muuta ihmistä. Tänä päivänä syntyy noin 400 000 uutta lasta, joista vain 160 tänne koti-Suomeen. No pois sieltä alta! Täällä on synnytys alkamassa! Täällä! No niin, jumalauta äijät hommii siitä! No, perkele, nyttekö meni sitten pupu pöksyyn? Äijät polkee, muijat ponnistaa. Niin on maailma kirjoitettu. No mutta kuka aloittaa? No onhan meillä täällä postimies! Polkemisen kovan luokan ammattilainen! Vai mikä postimies? No näin on! Vai kun satulaa sitten! Kyllä lähtee! Montako laitetta? No niin! Taas yksi tänne yltäkylläisyyden keskelle syntynyt pikku kullannuppu. Sitä tulee perheen keskipiste, isi ja äidin silmäterä. Sille perataan elämä niin valmiiksi, että se muuttuu vähitellen suloiseksi ja viattomaksi mustaksi aukoksi, joka imee sisäänsä kaiken sen, mitä sinne työnnetään. Se pestään ja punnitaan, puetaan ja rokotetaan ja sille annetaan numeroita ja se merkitään suureen kirjaan. Se saa rajattoman vallan ja loppumattoman vapauden valita. Sen kanssa leikitään aamusta iltaan. Sen kanssa neuvotellaan markettien käytävillä päivän ruokaostoksista. Se opetetaan kyltymättömäksi ja pian sille ei riitä enää yhtään mikään. Siitä tulee pyörämyrskyn silmä lastenhuoneen lelujen keskelle. Kenraali, joka johtaa äitien päättymätöntä armeijaa tuttisuutta ja helistin tanassa. Ja tuo musta aukko, tuo pyörämyrskyn jokelteleva keskus, se imee elinvoimasta tämän hyvinvoinnin ulkopuolelta. Tänäkin päivänä tuhannet ja taas tuhannet äidit synnyttävät lapsensa suoraan suureen tyhjyyteen. Niitä kuolee likaisille peitoille, kärpästen keskelle, hökkelikylien takapihoille, majojen lattioille. Vetävät kerran henkeä ja hiljenevät. Ne kuolee tuhkarokkoja tulehduksiin, ripuliin ja köyhyyteen. Halleluja ja tättäjää! Taas tulee! Ja ennen kuin tämä rakkauden hedelmä on edes ehtinyt aloittaa koulua, sitä on kuskattu ympäri maapalloa autoilla ja laivoilla ja lentokoneella. Sitä on työnnelty rattaissa pitkin Lontoota ja Pariisia ja New Yorkia. Se surffaa eteenpäin tavaravirrassa, joka alkaa heti sen syntymästä ja jatkuu loppumattomana rojutsunamina koko sen elämän loppuun saakka. Jättää jälkeensä lukemattomia, likaisia, haisevia ja mätäneviä kaatopaikkoja.
jonne ne vähemmän onnekkaat, mutta hengissä selvinneet kullannuput viskataan etsimään elantoa ja ruokaa heti kun jalat kantavat alla. Samaan aikaan nämä nyppivät hampurilaispaareissa suolakurppuja sämpylöiden välistä ja nyrkpistelevät nenänsä kaikille muulle paitsi ranskalaisille perunoille. Älä puhu paskaa. Meidän poika ainakin söi jo 4-vuotiaana peuran maksa pihviä ranskalaisen metsäsienimuhennoksen kanssa. Nepalilaista kukkoa valkosipuli chili sahrami kastikkeessa. Avokado tahnaa suoraan purkista. Dorado filettä intialaisella kaririisitäytteellä. Kookosmaidossa ja sushi liemessä haudutettua Etelämeren katkarapua. Ja jälkiruoksi mämmiä. Halleluja ja tättärää! Muistot ovat monimutkaisia. Ne on kuin päiviä, jotka vaihtuvat illaksi ja sitten yöksi. Ja yön pimeys tekee meidät varovaisiksi ja hiljaisiksi. Se, mikä vielä äsken oli tuttua ja turvallista, onkin yhtäkkiä salaperäistä ja pelottavaa. Muistot muuttuvat pimeiksi ja hämäriksi. Kuin varjoiksi, joihin ei voi enää luottaa. Jotkut niistä varjoista ovat kuin kylmiä syviä lähteitä, jotka kätkevät sisäänsä salaisuuksia. Sellaisia, joista ei ole enää kenellekään mitään hyötyä. Niiden pitäisi antaa vaan vajota niin syvälle, että ne lakkaavat olemasta. Taidan tietää, mitä tarkoitat. Toisaalta varjoihin voi myös paeta. Muistot voivat olla myös piilopaikkoja. Vanhoja, mutta lämpimiä nuotiopohjia, joiden äärellä on hyvä olla. Mihin me joutuisimme ilman muistoja? Tämä on hieno vanha takki. Monessa kylmässä tuulessa piiskat. Tämä on ehkä hienoin takki ikinä. Tähän takkiin liittyy siis joku tarina. Kaikkeen liittyy tarina. Menneisyys on tarinan kerrontaa. Kerro takin tarina. Tulee yö ja viileää. Tarinat usein lämmittävät. Siitä on kauan. Vuosia. Olin silloin rakastunut. Me molemmat oltiin. Kumpikin ensimmäistä kertaa. Rakkausjuttuja. Hienoa. We were lovers once, walking through cold city streets. Like lovers do, stop inside a market, kissed behind a stall. Someone said you better move on if you're not buying at all. Then I saw the winter coat hanging on the rack. I thought about that winter coat hanging on my back. So you helped me try it on. It was just my size. Then you bought that coat for me off the happily all the price. And now
Tähän takkiin on jäänyt muisto siitä, miltä tuntuu leijua. Se taskuista voi joskus kuulla naurua, vaikka en enää muista naurajaa. Kun joskus koleina iltoina kävelen alas kaupunkiin ja nostan kaulukset pystyyn tuulta vastaan. Laitan silmät kiinni hetkeksi. Voi vielä lentää käsi kädessä kaupungin yllä. Miten surullista, että se kaikki on mennyttä. Miten helppo onkaan unohtaa kaikki kaunis ja tärkeä. Kuulot oppii kuulemaan, oppii näkemään, nyt oppii puhumaan ja rammat kävelemään. Kuulot oppii kuulemaan, oppii näkemään, nyt oppii puhumaan ja rammat kävelemään. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Sä et tarvi taloa, sä et tarvi autoa, sun ei tarvi peitonauhaa, ihmetä mua. Sä et tarvi taloa, sä et tarvi autoa, sun ei tarvi peitonauhaa, ihmetä mua. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Kiitä Jumalaa, sun ei tarvitse rukoilla. Ei oo muuta Jumalaa kuin hurra, hurra. Kiitä Jumalaa, sun ei tarvitse rukoilla. Ei oo muuta Jumalaa kuin hurra, hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Ohatko kitaraa? Hakka kovempaa. Sitä jengi haluaa. Ja sitä se saa. Hakka kitaraa, hakka kovempaa. Sitä jengi haluaa. Ja sitä se saa. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. Väliaika, väliaika. Väliaika, väliaika, väliaika. Väliaika, väliaika. Väliaika, väliaika, väliaika. Makkaraa ja kahvia kontin takana. Olkaa hyvää.